7 vuotta käynyt salilla, mä en ole ikinä treenannut pohkeita näin kovaa. Tää on perseestä. Jarruta nyt! Hakuna matata, sana ihana on. Ton on analineitsyt. Ton sun asentos oli niin epäeroottinen. Tänään on torstai 21. toukokuuta kello 13.00. Pitää saada jalkarin Arto Kalkin kanssa. Artonilla on vajaa minuutti siis saapua paikalle. Eli nyt katsotaan, onko Arton myöhässä. Ja jos Arton on myöhässä, niin eikö me jonkinnäköinen rangaistus keksitä tästä sitten. Koska Gensähän ei voi odottaa. Gensijuna, kun se lähtee kello 13, niin se lähtee. Ja jos sä myöhästyt sitä junasta, sä menetät sun gensit. Eli jos mä myöhästyn mun gensijunasta, joka lähtee tänään, tämän minuutin aikana, niin se on startti, niin sun vikas. Ja sä joudut kärsiä siitä. Ja sä tiedät tän ihan kohta. Äijä tulee kuin champion, mut vittu myöhässä. No 4 minuuttia myöhässä. Me sanoinkin tän kameralle, että sulle tulee rangaistus myöhässä olemisessa. Kerran. 4 minuutin myöhästyminen, elikkä... Mitä mä teen 4 minuuttia portaita? Ei, kyllä mä sanon, että se on hakkikyykys 4 pakkotoistoa. 4 pakkotoistoa? Jokaisesta minuutista 1 pakkotoista. Se rangaistus. No, pakkotoistoja sit kanssa. Sillä, että sen mitä sä jaksan, niin mä nostan. Multa puuttuu yksi tällainen. Jap. Kyllä sä oot enää pystyt treenaamaan tavalliseen sisään. Niin, mä treenaankin ilman kyykkykenkiä, mutta tota... Me ei kyykätä tänään. Okei. Okay. Ehkä se miten sä jos haluat. Mä en pysty vapaa tähän. Mulla on toi ässi. Menkat. Artonilla on menkat, niin me voi kykkää vapaalla tänään. No niin. Mä suunnittelen pohjareiniin. Arto suunnittelee pakara takareisi, etureisi lähentä ja treenin. Ja eiköhän me lähetä tästä vaan sitten jumppaamaan. Nykyään nää trickshotit on tosi hienoja. Meillä on harjoiteltu täällä take number one ja viimeinen. Arton, PVO mulle, tää. Aika lähellä se oli. Se on hauska, kun ihmiset aina valittaa sitä, että ei mun pohkeet millään kasva. Ihan sama mitä mä teen, ei mun pohkeet kasva. No. Mä puhun kameralle sulle. Oon nyt vaan hiljaa näitä nätille, että tää menee hienosti tää video. Noniin, nyt me palaan taas. Eli. Ihmiset valittaa sitä, että pohkeet ei kasva, mutta reenaaks nää ihmiset omia pohkeitaan esimerkiksi samalla tavalla kuin hauiksia, ei varmasti. Hauiksille kyllä keksitään vittu kaiken maailman kikkoja, supersarjoja, dropsarjoja, kaiken näköisiä megasupersarjoja. Mut sinne tekee 3x10 pohkeita. Ei ihme kättä ne kasva. Tänään me tehdään 4 sarjaa pohkeita. Mä lupaan, että Artonen kävelee viikkoon. Me tehdään nää sarjat hyvin, kovaa, tehokkaasti ja vähän erikoiskikkoja. Ja te opitte nää kikat tässä videossa. Pistäkää kokeiluun. Mä tajusin minkä takia tää trickshot ei toiminut äsken. Meillä on liian mitättömän arvokas kohde. Kato, tän sä saa kyllä kiinni. Elikkä pohkeet alkaa silleen, että aluksi tähän 1-2 lämmin ylös. Elikkä warm up sarjaa. Elikkä Arto tekee lämpimän ylös nytte. Mikä sarja tää on? Meillä on Let's Fuck sarja. Let's Fuck. Aina kun tehdään kovan, se on Let's Fuck sarja. Let's Fuck. Eli sä teet ensiksi raskaita toistoja. Tää sano Artonin kokoiselle pohkeelle erittäin paljon kuormaa. Tää on kova laite. Elikkä 8-12 hidasta erittäin raskasta toistoa. Siitä siirrymme hierontalaitteeseen. Elikkä meillä on supersarjana tänään pohkeiden hieronta. Tää on mulle ihan uutta. Timo sanoi, että mun pitää mennä tohon. Laittaa jalka näin. Jep. Ja sit Timo tällä tangolla hieroa mun pohkeita. Ja tää on sulle ihan uutta, mutta arvaa mitä. Mä en tiedä mitä tässä käy. Tää on mullekin uutta, mäkään ennen tehnyt tätä. Tää toimii. Me tehdään tää nyt, tää on meidän ensimmäinen supersari pohkeille. Mä väittin, että mulla on viikon domsit tän jälkeen. 4 sarjaa tänään, me tehdään 4 sarjaa. Ja viikon domsit. Viikon domsit. Mut sen pitää alkaa se asenne nyt sellainen. Joo. Sitten. Ja siis, mehän tehdään nyt niinku oikeesti, mä haluan, että tää pohkeet tehdään samalla tavalla
kuin haakkikykysarja. Että sen pitää vittu vatkaa ja sylkeä pitää lentää. Että sä et tee semmonen, okei, nyt se tuntuu kivaa, niin mä lopetan. Vaan se on kai sit oikeesti sillä, että nilkka vatkaa ja vähän perset turisee. Tää on niinku oikeesti Let's Fuck-sarja. Let's Fuck! Hyvä. Kaksi. Kolme. Ja ylemmäs, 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 ylemmäs. Ei ylemmäs. Tuossa varpalle. Ylös, ylös, ylös. Hyvä. Näin. Ylös, ylös, ylös. Hyvä. Ylellä. Ylös vaan, ylös vaan. Jep. Ylös, ylös, ylös. Jatku vielä. Hyvin liikkuu, hyvin liikkuu. Ylös vaan, ylös vaan, ylös vaan. Jep. Ylös vielä. Ylös, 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 ylös. Jep. Sitten neljä vielä. Neljä pakko pois. Kolme. Kaksi. Yksi. Ai. Paneminen sattuu joskus. Varsinkin tälle kuivilta. Ihan rento, ihan rento. Okei, okay, toita käy kipeätä. Ihan rento, wow. Ihan rentona. Päästä ihan rennoksi. Rentona vaan. Rentona vaan. Joo. Onks sun kynttilä? Jep, vaihto sulaa. How you doing? Eka sarja, hikeä tulee jo. Tää on uutta mulle. Noniin. Lihaksia ne pohkeetkin on. Yes. Kaksi. Kolme. Ei on ylös. Ylös, ylös. Neljä. Jämenee. Yes. Hyvä. Vielä. Pane vaan, pane vaan, pane vaan. Ota yksi oma siihen. Jes, nyt tää on neljää väkisin. Yksi. Ylemmäs. Kaksi. Kolme. Ja viimeinen. Kipua. Herran jästäs. Okei. Okay. Tää on mielenkiintoinen. Tää on vähän kuin perseen se ottais. Pyllistys asento on sama. Mene päin. Yes. Ai vittu, toi painaa paljon. Joo, niin painaa. Toi painaa ihan vitun paljon. Mä takasin. Herranjestas. Hakuna matata, sana ihana on. Hakuna matata, au, au, au. Mistä sä oot repinyt tän liikkeen? Tai siis tän erikoistekniikan? IFBB Pro Marje Silmeri. Okei. Okay. Eli ammattilainen kertoo. Marje... Ikinä tätä kokeillu. Tuntui ikävältä. Ja varmaan oli aika ikävä. Tää oli aika ikävä, mutta mä luulen, että tässä tulee kyllä ne domsit. Joo. No niin, sit seuraavien erikoistekniikoiden pari. Kaks sarjaa tehty ja pohket on ihan mässä. Okei, ootko valmis seuraavaan tuomioon? Tietenkin. Ekassa sarjassa homman nimi on se, että tuomme tulla aika keskiraskalla pumppipainolla. Tällä hetkellä tuo tuntuu keskiraskalle, koska me ollaan aika väsyneitä. Eli pohjassa venytyksessä semmonen sekunnin pito siellä venytyksessä ja ylhäällä sekunnin pito sitten supistuksessa. Joka toistolla. Jokaisessa toistossa. Kun tulee failure, niin sä menet pohjaan ja 45 sekuntia venytyksessä. Ja se on erittäin pitkä 45 sekkaa. Elikkä, ja mä en päästä sua ylös, koska sä et seri iteksi, sä et pääse enää pois. Joten mä nostan vasta sen ylös sitten, kun 45 sekkaa mennyt. Hyi helvetti. Pain! Bitch, pain! Pohkeet voi olla yllättävän kipeitä lihaksia. Siis nää on jo kipeät. Tää on ihan vitu kipeä touhu. Level oma. Vielä tulee oma. Jep, ja sit mennään venytykseen. Ja sitten alkoi sekuntikello käyntiin. Sä voit kohta
Hienoa. Ai vittu, tää on... Tää 45 sekuntia on aika pitkä aika. Tässä kerkee niinku sumpitkin jo juoda. Noniin, nyt aina 20 sekkaa jäljellä. Tää on pahempi kuin joku juoksumatta minuutti. Jep. Tää on aika ikävä. Siellä se pohjin venyy. Okei, 5 sekkaa jäljellä. Yritäpä nousta ylös. Nouse ylös. Ei nouse. Noniin, tässä on siinä. Arto on tehnyt 3 sarjaa ja... Sehän ei ottaa melkein itse tätä poskea tuolla. Vielä tulee. Vielä. Ja ylös. Ota vielä yks. Tulee vielä. Lähteekö venytys? Joo. Vittu. Kiva myöhäinen lähtö, saatana. Sit jos haluatte tehdä tästä rankempaa, ettei ole tarpeeksi kuormaa, te voitte pomputtaa tätä tälleen. Se vähän venyttää enemmän. Nyt mä haluan tehdä sitä. Tai jos haluatte vielä enemmän kuormaa, niin sitten nojatte tähän päälle ja lähtee rukoilemaan. Ne on 20 sekkaa tehty. Venyttää. Vielä, puoliväli. Sun täytyy nousta tää sit ylös, muista. Joo. 30 sekkaa menny. Okei. Okay. Nauti siitä. Vielä. Kaua. 5 sekkaa vielä. Ja 4, 3, 2, 1. Ja ylös. Tuntuuko pitkään se 45 sekunnin? Arton tekee 6 hyvää toistoa. Siinä me tehdään pelkkiä negatiivisia. Ja sä jarrutat niin kovaa, kun sä vaan vittu pystyt. Sä teet 6 toistoa, jäät ylös ja mä painan sen alas. Ja taistelet vastaan niin kovaa, kun pystyt. Nyt katsotaan kellon päänuppi, koska jokainen ihminen jaksaa vielä jarruttaa. Mut se ei jaksa nostaa sitä kuormaa enää ylös. Niin me montako tähän... niitä jarrutoistoja me tehdään? 5. 6 normitoistoa. 6 normi ja 5. Joo. Tai siis negatiivinen. Kyllä. Mitä? Me otetaan... Mitä kutsutaan? Onko negatiivinen toisto? Negatiivisia, vaikka sä työnnät? Joo. 5. Mä oon vähän pelottaa, että me tässä käy nyt. Eikä mitään. Huolet muu. Sit taistele vastaan. Nouse ylös. Taistele vastaan. Nosta se ylös. Nosta ne ylös se, hä? Yes, hyvä. 3 vielä, hä? Jep. Taistele. Älä nyt vittu, ota viimeinen saari. Viimeinen vitun saari. Taistele vittu vastaan, herra jumala. No niin, hyvä. Hän, y, te, jep. Nosta sen ylös, herra jeesus. Jes, ja viimeinen. Loppuun asti. Nosta ylös. Hyvä. Ja näin arvon seuraat, tehdään pohjeharjoitus, 4 sarjaa. Mikä fiilis? Tämä kuolee. No, mutta sä saat päättää, mitä me tehdään reisille. Mä oon 7 vuotta käynyt salilla, mä en ikinä treenannut pohkeita näin kovaa. No joo. Pistäkää kokeilu, tää on kova kombo. Joo. Saadaan Artonille ehkä lavoille vielä pohkeet. 5. Et viimeinä. 6. Hyppä kyti vaan, baby! Noni! Pidä. Hyvä, se pysyy. No niin. Mä tarvitaan lisää kuormaa. Pidä! Aika hyvin pysyy. No niin. Sit lähtee. Jep. Pidä.
just noin, just noin. Pysy siinä. Pysy siinä. Ai vittu. 12 on tehty. Jarruta, jarruta nyt. Jarruta. Jep. 3 tehty. Jarruta nyt. Mä en pidä vastaan. Ei. Jep. 2 vielä, 2 vielä. Jep. Noni. Pidä, pidä, pidä. Pidä. Just noin. Jes, tää on viimeinen. Tää on viimeinen. Jep. Nyt kunnolla. Kunnolla nyt. Kunnolla nyt tee. Just. Jes. Tää on siinä. Tää on siinä. Alrighty rule, step number 2. Tuo mun vuoro päättää. Aloitetaan maantekoukistuksilla. Tehdään ihan 4 sarjaa, mutta tehdään niin kovaa kuin pystyy. Aloitetaan erikoistekniikat nyt tällä kertaa mukaan. Eikä ja, pakkoja. Joo. Tää pakkoja joo. Ja ihan loppuun asti. 4 sarjaa. 4 sarjaa. Kymmenen sekuntia paussia ja sitten me juostaan hakkiin, tehdään kunnes me kuollaan. Sakkorangaistus. Ai niin ne. Ja ylös! Yksi! Hyvä! Ja mennään! Kaksi! Hyvä! Mennään! 3! Ei ollut pakkoa vielä! Työnnä nyt! 4! Ei ollut pakkoa vieläkään! Että olis päässyt rangaistuksen pari! Ja oma oli! Näet kameraa, se oli oma! Sulla on vielä 4 tekemättä! Kannattiko olla myöhässä? Hä? Kannattiko olla myöhässä? Penistä nyt homo! Jee! Sit 3 enää! Se on ensimmäinen sakko! Ja mennään! Hyvä! Työnnä homo! Työnnä nyt! Jep! Alas! Alas! Ja mennään! 8! 9! Kymppiä hakkii. Tää on perseestä. Vittu. Tää on sulla 4 pakkotoista ihan vaan muuten vaan. Oh, vittu tää painaa. Niin painaa. Sun tupakkakeuhko, saatana. Vittu, miten saa mä päivän vetää trembolla? Mika Saaren reisille. Sissikyykky, onko jotain erikoista? Ihan pohjaa asti ja ylös. Ei ihan lukkoa jalko ylhää, vaan sillä, että se on pieni takakeno, että se jännitys pysyy reisillä. Ei levätä nivelen päällä, vaan lihaksen päällä. Eikä ei ihan vaikka suora sarja. Supersairainen kapea askelkyykky. Jep, let's go. Fuck. We'll be right back.
video olisi liian vakava, niin nyt te näitte minkä takia Arto on, ja todista siitä, että Arto on analineitsyt. Toi sun asento oli niin epäerottinen. Mä näytän. Tupa tähän kuvaamaan, mä demonstroin tää sulle. Kun Arto reenaa pakaraa, niin sillä on selkeä kissan siellä. Tosi epäerottisesti tälleen. Kuka tällaista pölyä haluaa? Ei kukaan. Sulla on erottinen. Sitten käytät olan yli tälleen. Oh. Eikö se paljon parempi hän? Ja tälleen. Kunnolla pyrkii tyrkkiä alas. Simo, onko se vähän gay? No hei, kato mua. Okei. Okay. Mä teen nyt tän viimeisen sarjan, jos me lähdetään pois. Nää jutut alkaa olla niin huonoja. Jep, samaa mieltä. Kiitokset kaikille, kun katsot jakson alusta loppuun. Muista peukuttaa kanavaa. Muista peukuttaa videoa ja suba kanavaa. Ja heti ensi kertaa.